Suomi-iskelmän SM-laulukilpailun voittajat esiintyvät tässä päätöspäivänä täällä Kiuruveden torilla. Ihan mukavalle yleisömäärälle, sääkin meitä suosii. Ja toinen voittajista vieressäni Sanna Toivanen, oikein paljon onnea vielä kertaalleen. Tuhannet kiitokset. Ihan pakko on kysyä, miten tätä eilistä voittoa juhlistettiin? No, sitä juhlittiin ihan viiteen asti. Uskoin sitä hilpeissä, riehakkaissa, tunnelmissa. Joo, ja ihan vaan limukalla. Kyllä, kyllä. Onko tämä toinen näistä voittajista, eli mestarien voittaja Timo Turunen, oletteko te aikaisemmin tuttuja? Ei olla, että ensimmäistä kertaa tavattiin. Mutta tänään oli tosi, tämä oli siis ihan mahtavaa ja siis tosi mukavaa oppia tunteja kanssa. Miten sinä luonnit, minkälaista miehestä tuossa Timossa on kysymys nyt tämän lyhyen tunttavuuden jälkeen? Siis hän on siis ihan mahtava ja tosi kiltti ja siis perheellinen kaiken puolin. Ja miten sitä nyt sanoo, siis hänen äänikin on. Siis, hän on semmoinen lavakarisma ja hän on niin semmoinen ihan siis mahtava laulaja. Hmm. Sinun tämä Kiuruveden henki ei ole mikään uusi asia, olet myöskin jo viime vuonna mukana. Oli viime vuonna ja siellä ei ihan voittoa tullut, niin nyt kannatti tulla. Jäikö sitä viime vuodesta jonkinnäköinen vähän pieni nälkä päälle? Jäi. Ihan todellakin ei, mutta sitten se on silleen, että tämä kilpailu on tosi mukava, että sen takia mä halusin kanssa tulla siihen. Ja sitten tietysti aina voittoahan tänne tullaan hakemaan ja koittamaan. Ootko se jollain tavalla valmistautunut eri tavalla sitten tämän vuoden koitokseen kuin se viime vuotiseen? No. Oliko sulla jo kotikenttä etua? No en mä tiedä, jos kotikenttä etua. Totta kai se on silleen, että ihmiset on nähnyt mut jo aikaisemmin viime vuonna, niin ne niin kuin tuntee mut ja tietää. Ja, niin en mä tiedä, jos siinä etua on sitten. Toivotaan. Sinä 9-vuotiaana muutit jo Suomesta Ruotsiin. Se on semmoinen aika herkkä ikä ja siellä olit aina vuoteen 2009 saakka. Miten noin nuorena kun muuttaa? Sillä on joku vaikutus varmasti suomen kieleen. No onhan siinä, että kun koulu meni kolmannelle luokalle ruotsiin, piti oppia ihan uusi kieli ensinnäkin. Ja just oli niin kuin mulla kesti kauan ennen kuin mä opin lukemaan Suomessa, niin siinä oli siis ihan, se oli kyllä oikeasti niin kuin karmeeta sille, mutta pakko kun vanhemmat lähti sinne, niin se ei ollut muuta kuin lähteä mukavaan. Ja sitten mä asuin sitten siinä välissä toisissa perheissä, että mun toinen vanhemmista, mun isä muutti takaisin Suomeen ja sitten oli vähän silleen, että mä jouduin sitten asumaan toisessa ruotsalaisessa perheessä siinä muutamat vuodet ja, tai monetkin vuodet, että mä puhuin vain ruotsin kieltä ja kaikki koulut meni sitten ihan pakko opetella se kokonaan kieli ja sitten 17-vuotiaana muutin yksin ja asumaan ja sitten kun mä tulin, voi sanoa, että suomen kieli meni vähän heikoksi sillä aikaa, että se oli niinku, mä kerroin tuolla aikaisemmin, että kun ensimmäistä kertaa mä tapasin pitkään aikaa monen vuoteen tavannut mun sukulaisia, sitten siellä oli kalalokki, joka oli, no kato kililokki, eikö kalalokki. No mutta se vaikuttaa varmasti laulamiseenkin, että onko siellä, no nyt tietysti tuosta muuttamisesta on niin monta vuotta, että suomen kieli varmaan palautuu ja kehittyy, mutta onko vielä semmoisia hetkiä ja kohtia, että on sanat vähän hakusessa? No todellakin, eikö se huomaa. Kyllä se on, mutta sitten nyt kun on laivalla ollut töissä silleen, että sielläkin vähän sitten, että kato kun se ruotsin kieli tulee, että se menee sitten ihan niin kuin luonnosta, että jo helplösikan pyytä tida andra språketyta probleem, niin en mä voi sille mitään, että siinä vielä sitten ei niin kuin oikeasti, että ei se puhdas suomen kieli niin kuin tule sitten, mutta kyllä mä niin kuin yritän tosiaan niin kuin kehittää sitä ja lukemaan suomen kieltä ja että. Niin, te olette saattaneet törmätäkin Sannaa jossain vaiheessa tuolla laivalla, hetkinen Viking Marjalalla. Viking Marjalalla, jos tulee semmoinen kuulu tässä, että haluo, hei kaikki kaverit, hei, täällä puhuu vielä Viking. Nyt kannattaa kuunnella tosi tarkkaa, ihan oikealla ja myös vahetsemallakin korvalla. Kohta alkaa minun, siis Ville Vikingin tervetulo tuokio, että kannattaa tulla Fanclubin kannalle 7. Moro! Hyvät ystävät, hän on Sanna Toivanen. Ja Ville Viking. Äärettömän ihana ihminen.